Moi. Terve taas. Nyt pitää todeta aikaa, että Rode on mikrofoni. Käännä pikkusen noin. Nyt on hyvä. Rode on mikrofoni merkkien parhaita kärkiä. Mulla on Vireles tämä single, että ei ole niinku niitä on se Vireles 2, missä on niinku kaksi tämmöstä mikrofonia ja yksi lähetti. Niin tämä on se, että missä on vain yksi mikrofoni, yksi lähetti. Niin mulla on varmaan ollut, olisiko puolisen vuotta kummallakin puolen tuo Vireles Go, Rode Go, niin nyt vasta ekan kerran lataan sitä akkua. Nyt vasta. Ja mä oon käyttänyt sitä ihan pirun paljon. Ne ei yhtään, mun mielestä ei yhtään huonosti. Se on kertoo tosi paljon Rode-merkin luotettavuudesta ja tiedätkö siitä laadusta, että se ei ole mikään niinku rihkoma. Se ei ole todellakaan ole mikään tiedätkö semmoinen halppa merkki tai tuommoinen niinku tuommoinen, että se laatutaso on äärimmäisen korkea. Että mä oon aina halunnut Roden ja mä sitten hommasin tuon Roden, mikähän se oli se apua, mä en muista, mutta ikään mä en tullut käytettyä. Mutta kun mä hommasin tämän Roden Video Micro Pro Plus, mikä mun nyt on paikalla, kun tuossa laturissa ja tuo latautuu tuo lähetin, niin mä otan tämän itse mikrofonin laturiin, niin tuo Video Micro Pro Plus, mikä se nyt on, Video Micro Pro Plus, joku tämmönen se, mä en muista. Niin oli, tuossa kesällä kuvasin joutseni ja kuvasin vähän niinku luontoa niitä, siis aivan äärimmäinen, tiedätkö, luontokuvauksia, tiedätkö, tämmösen tämä Video Micro Pro Plus, aivan äärimmäisen hyvä ja laadukas siihen hommaan. Ja niin kuin näin vloggaamiseen, niin tubettamiseenkin tämä on mikrofoni hyvä. Mutta tämä ottaa totta kai niin sivuääntä, kun nämä, mikä tulee tätä mun niin takaa. Niin siksi tämä ottaa vloggaamiseen, tämä on vähän parempi. Ja odotapa, mitenhän mä näyttäisin teille. Että mä ajattelin semmoista tämä Rode Vireles Go 2, missä on kaksi mikrofonia ja yksi lehempi. Semmoinen on mun seuraava ja varmaan otan sen tuolla Kokkola kuvatiimin kautta. Saan katoa halvemmalla sieltä ja sen mä otan sieltä ja se on siinä. Ja nyt objektiiveja pitää hommata sieltä kautta. Suosittelen. Tämä oli tämmönen videosio. Seuraavaan! Tervetuloa tähän seuraavaan videosioon. Nyt aihe on vähän totisempi, tai ei vähänkään, vaan paljon totisempi. Ja on aika, voi sanoa, ajankohtaisempi. Nimittäin mä puhun yksinäisyydestä. Mitä se tekee ihmiselle ja ihmisen mielelle ja käytökselle? Mitä se yksinäisyys tekee? Se ei ole itsestäänselvyys, että on yksinäinen ja että se ei ole, tiedättekö, se ei ole mikään helppo juttu. Että sua ei pyydetä mihinkään, eikä sua kutsuta mihinkään mukaan porukkaan ja eikä sua huomioida millään tavalla niin omassa kaveriporukassa, niin
mitään noita yksinäisyyttä kärsivä ihminen kokee päänsä sisällä ja omassa elämässä niin hetkinä, kun on todella yksinäinen. Minä, jos kukaan, minä tiedän sen. Ja minä haluan tällä videolla ja tällä video-osiossa kertoa, mitä se on. Miettikääpä semmoinen, että jotkut ihmiset on siinä oman kaveriporukan keskiössä, että aina pyydetään johonkin saunomaan tai paljuilemaan tai tehdäänkö ihan niin tämmöistä illaistuja esimerkiksi ja lähdetään käymään vaikka muutamalla hyvässä porukassa, niin se on aika iso juttu, tai muille se on itsestäänselvyys. Mutta minua ei ole koskaan pyydetty mihinkään saunomaan yhdessä porukassa, ei paljuilemaan, eikä terkistumaan iltaa, jos ei ole, tiedättekö, pilkeä silmäkulmassa, että tarvitsisi sitä niin sanottua kuskia. Että pyytettömästi mulla ei ole ikään mua pyydetty istumaan iltaa tai viettää aikaa tai paljuulemaan tai saunomaan tai viettää muuten vaan aikaa. Ainoa tiedätkö joku juttu siellä ollut takana siellä taustalla, miksi mua on pyydetty. Ja mä en halua sitä sanoa, että jos sinun, kuka katsot tätä videota, jos sinun kaveri tai jopa ystäväpiirissä ja lähipiirissä on semmoinen ihminen tai ihmisiä tai persoonia, jotka on yksinäisiä, niin pyydä oikeasti hänet tai heidät sinun vaikka istumaan iltaa, katsomaan elokuvaa tai elokuviin tai ihan mitä vaan, mutta kun tiedätkö, pyydä johonkin sen mukaan, että hän ei tarvitse olla yksi. Niin sinulle se voi olla pikkupyyntö, mutta sille toiselle, joka potee yksinäisyyttä, se voi olla oikeasti sydämen asia, iso juttu. Ja se auttaa, se välittäminen oikeasti auttaa jaksamaan yksinäisyyttä kärsivää ihmistä eteenpäin aika mielettömän pitkälle. Se on ihan uskomatonta, minkälainen voima ja voimavara on välittämisellä ja antamisen ilolla. Se on sillä on niin kantava voima ja sillä hyvyydellä, joka tekee sen aidosti, niin sitä arvostetaan. Ja kunnioitetaan varmasti, ainakin toivon mukaan. Mutta se on tietenkin, en mä sano, että se on aina niin, mutta mä toivon, että on niin, että ketään ei jätettäisi yksin omien ajatusten ja sen yksinäisyyden ja yksinäisyyteen liittyy yleensä masennus, ahdistus. Ja nämä asiat, kun joku ihminen tai ihminen, sinun kaveri tai ystävä tai lähipiirissä kokee yksinäisyyttä ja masennusta ja ahdistusta yksin ollessa, niin se on alussa on se huono tai paha tai murheellinen tai surullinen asia on pieni, että se ei se on vain tulla täällä aivoissa taka-alalla. Mutta se siellä mielessä, kun sä pyörität täällä omassa päässä, niin se koko ajan semmoinen pikkunen pallo. Se koko ajan suurenee. Koko ajan suurenee isommaksi. Kohta se on tämmöinen näin. Se on tämmöinen näin. Ja sitten, mitä se yksinäisyys oikeasti tekee. Ja siihen lisättynä vielä mausteena, tulisena mausteena,
masennus ja syvä masennus ja syvä ahdistus. Niin se voi aiheuttaa suuriakin ongelmia, vaikeuksia, vastoinkäymisiä näitä kokevan yksinäisyyttä ja masennusta ahdistusta kokevan ihmisen elämässä. Ja sillä voi olla hyvinkin tuhoisat seuraukset. Että minun mielestäni on tärkeää huomata sen vierestä, huomata se sellaisen ihmisen avun huuto ja apu ja niin kuin hätätila hyvissä ajoin, ettei tule mitään tapahdu mitään peruuttamatonta, kun se yksinäisyys ja masennus ja ahdistus menee tarpeeksi pitkälle, niin se voi aiheuttaa semmoisia asioita, mitä ei voi koskaan peruuttaa. Että mä sanon tällä videolla, että välitä ja ota yksinäisyyttä ja masennusta ahdistusta kärsivien ystävä, kaveri, tuttu mukaan. Olisi vaikka elokuvaa katsomaan tai pelaamaan biljardia tai ihan tiedätkö mitä vaan, kunhan saa porukassa olla. Ja mä tiedän, että monella, tosi monella ei ole helppo puhua siitä masennuksesta, ahdistuksesta ja saatikka yksinäisyydestä. Mutta pikkuhiljaa välittää siitä toisesta ja rakennuttaa sen justiin sinun ja sen yksinäisyyden ja masennusta, ahdistusta kärsivän ihmisen semmoisen, tiedättekö, semmoisen luottamuksen, että voi jakaa, tiedätkö, henkilökohtaisesti, että sinulle itselle ja hän sinulle ja sinä hänelle. Pikkuhiljaa, tiedätkö, näin saadaan sitä apinanyrkkiä solmua, ajatusten umpisolmuja ja loputonta solmua viidakkoa auki pikkuhiljaa. Se ei tapahdu päivässä tai tunnissa, se voi tapahtua kuukaudessa, kahdessa kuukaudessa tai puolessa vuodessa vain. Mutta siihen on vain uskottava siihen parempaan päivään, että sinä teet sen yksinäisen ihmisen tai ystävän, tai mikä hän onkaan sinun kaveri tai ystävä piirissä, joka on yksinäinen ja masennusta kärsivä, niin että sinä teet hänen päivästänsä paremman, että hän tuntee itsensä tärkeäksi ja hän tuntee itsensä kuuluvansa porukkaan. Että ei tuu, tiedäkö, semmoinen ulkopuolinen olo ja semmoinen, että vaikka on porukossa siinä läsnä, että hän voi mielessä olla aivan, tiedäkö, porukan ulkopuolella. Niin semmoinen on kitkettävä hyvissä ajoin ja mahdollisimman pian pois. Että hän on siinä tilanteessa mukana ja häneltä koko ajan, tiedätkö, pidetään sitä yhteyttä ja kontaktia siihen. Ja vaihdetaan mielipiteitä, asioita ja kaikkia mahdollista, että hän ei missään vaiheessa tunne itsensä yksinäiseksi. Että hänellä on lämmin ollut rinnassa. Ja että sitä mä tällä videolla haen, että anteeksi, että ketään, ei todellakaan ketään, joka potee masennusta tai syvää masennusta, tämä ykkösen liittyy, että syvää masennusta tai ahdistusta ja saatikka pitkäkestoista masennusta ja ahdistusta ja pitkäkestoista yksinäisyyttä. Sellaista ihmistä ei oikeasti ei missään tapauksessa saa jättää yksin. Tiedän, että se ei aina onnistu, mutta pitää semmoisen ihmisen kanssa saada semmoinen yhteys, että ja semmoinen yhteys ja semmoinen luottamus, että vaikka tällä vaikeaa
kärsivällä ihmisellä tai ahdistusta ja yksinäisyyttä kärsivällä ihmisellä on aina semmoinen tukipilari omassa elämässä ja omassa lähipiirissä, että hän voi soittaa vaikka keskellä päivää 12 tai 3 iltapäivällä tai 3 tai 4 aamuyöllä justiin sellaiselle ihmiselle, joka oikeasti välittää hänestä ja hän ja hänen niin kuin niin kuin mielentilasta ja hyvinvoinnista, että hän ei sinänsä niin kuin ole koskaan yksin, että vaikka ei ole läsnä, mutta hän tietää sen yksinäinen, sen pitää vain saada se yksinäisen ja masentuneen ihmisen saada uskomaan, että jos oikein masentaa, ahistaa tai niin hänellä on ainakin se yksi semmoinen, että voi soittaa ihan mihin aikaan, vuorokauden aikaan tahansa. Ja hän voi purkaa tiedätkö, niitä näitä. Ja se, että se, hän saa niin kuin vastakaikua siihen omaan hätäänsä, että hän saa apua siihen omaan hätähuutonsa, eli niin kuin yksinäisyyteen, ahdistukseen tai masennukseen. Ja nyt mä en tarkoita sitä, että heti pitää mennä psykiatrille puhumaan hakemaan kaiken maan mielialalääkkeitä ja masennuslääkkeitä. Ei. Minulla itsellä on kyllä mielialalääke ja kun on ADHD, niin mielialalääke vaihtelee näin. Mutta omasta kokemuksesta mä tiedän, että vaikka on outo ja joku sanoo, että on helpompi tiedättekö puhua oudolle, niin minä en osaa puhua oudolle. Mä en todellakaan puhua oudolle. Mä en tiedä mikä siinä on. Mutta varmaan sekin vaikuttaa siihen, kun mä olin tuon muhoksella aikoinaan, niin mua niinku passitettiin ja mua painostettiin psykiatriselle, niin siitä tuli semmoinen kuin pakkopulla, että mä en halua. Mulla henkilökohtaisesti mulla on ne tosi harvat ihmiset, kelle mä uskaltaan purkaa ihan koko sydämestä, niin kaikki asiat ja semmoisella tunteella, että mä oon ihan niin yli 100% varma, että kaikki mitä mä purkaan tälle ihmiselle, kelle mä purkaan, niin ne pysyy siinä. Niin mulla se on tosi vaikea mennä onkai oudolle psykiatriselle hoitajalle tai psykiatrilääkärille tai hoitajalle, mikä ikinä onkaan puhumaan omista ongelmista. Ja mä oon aika varma, että mä en ole yksin tämän asian kanssa. Niin jokaisella ihmisellä, joka on kärsinyt tai kärsii masennusta, ahdistusta tai yksinäisyyttä, tässä on ainakin se yksi tukipilari, vähintään yksi. Semmoinen, että hän voi aina purkaa omia tuntemuksia, fiiliksiä, tälle yhdelle, vähintään yhdelle ihmiselle, niin mitä enemmän se purkaa omia tuntemuksia ja omia fiiliksiä tilanteen mukaan, niin se olo pikkuhiljaa helpottuu. Se pikkuhiljaa se lumipalloefektin tulos, eikä se iso lumipallo, mikä täällä sydämellä on, niin se pikkuhiljaa pienenee. Mutta se ei pienene todellakaan sillä vauhilla, millä oli kasvanut. Se pienenee vähintään kaksi kertaa hitaammin kuin se, että se kasvaa suuremmaksi. Ja sellaista, joka kokee yksinäisyyttä, masennusta ja ahdistusta, niin hänen hyvinvointinsa eteen olisi hyvä ja olisi kunnioitettavaa ja arvostettavaa tehdä todella paljon uhrauksia, töitä omalla toiminnalla, omalla välittämisellä, omalla tunnolla, omalla avulla, kuuntelemisella, tukemalla, tsemppaamalla ja että näyttää hänelle masentuneelle ihmiselle
että jokaisessa päivässä on joku hyvä asia. Kun masentunut ihminen, niin kun mä tiedän, mistä mä puhun, kun mä itsekin on hyvin syvä masennus ollut. Ja että on semmoisia päiviä, että mikä ei ole hyvin, kaikki masentaa. Ja koko ajan tiedätkö semmoinen tunnetiedätkö tako tuossa päässä aivoissa, että mä oon ihan paska ihminen, mä oon täys häirikkö, mä oon täys taakka, mä oon riesa. Kaikkia tiedätkö tämmöisiä negatiivista, että koko ajan tiedätkö takoo että mun muille vaan riesa, että mitä mä tällä elämä, että on ihan paskaa. Ja mä oon aika varma, että mä en ole yksin tämän asioiden kanssa, tämän tunteen kanssa. Niin semmoisen ihmisen pitää auttaa niin näkemään se, että aina jossain aina niin jokaisessa päivässä on jokin tai jotkut hyvät asiat. Ja tämä masentunut ihmisen pitää auttaa näkemään ne hyvät asiat niiden huonojen seasta. Ja yksikin pieni asia, mikä tekee tämän masentuneen ja ahdistuneen ihmisen iloiseksi, niin ottaa tiedätkö kaikki, tiedätkö, voima ja energia, hyvä energia siitä, mitä se tykkää tai rakastaa tehdä. Ja mulla on tiedätkö valokuvaus, mulla on ystävien yhteyden pitäminen, mutta mulla on tämä valokuvaus ja nyt on tämä tullut viime puolen vuoden aikana tämä videoiden teko, aika blokkaaminen, tubettaminen, mikä tämä nyt onkaan. Ja sitten musiikin kuuntelu mulla on, musiikki auttaa oikeasti mua, auttaa todella, siis se on koko elämä ollut semmoinen todella iso elementti minulla, musiikki. Ja justiin semmoinen oma, semmoinen oikea siirkö, semmoinen, se pitää olla semmoinen tietynlainen musiikki, että sä keskityt siihen musiikkiin, tiedätkö, aivan, tiedätkö, 150%. Että unohdat kaikki ajatukset, huonot ajatukset, kaikki niin kuin huonot ajatukset ja ikävät ajatukset, kun sä kuuntelet sitä musiikkia. Sä vain niin kuin rummutat, tiedätkö, näin tai niin kuin heilutat, niin kuin mossaat tai jotain, tiedätkö, tämmöistä, että joka tekee oikeasti sut iloiseksi. Niin semmoista asioita pitää sen masentuneen ja ahdistuneen ihmisen antaa kokea ja tukea ja tsempata häntä kokemaan niitä hyviä asioita ja antamaan hänelle todistusaineistoa omalla toiminnalla siitä, että hyviä asioita on jokaisessa päivässä ja hyvät asiat auttaa jaksamaan eteenpäin ja se ei tarvitse olla iso. Se ei tarvitse olla iso se hyvä asia, mutta totta kai se on iso plussa, jos on iso asia. Mitä isompi asia, joka tuo iloa, onnea, riemua, naurua ja hyvää mieltä, niin antaa enemmän energiaa. Mutta sitten katsokas, kun jos on monta pientä hyvää asiaa, joka tekee niin iloiseksi tämän masentun ihmisen, nämä monet pienet asiat tekee yhden ison tiedätkö, semmoisen poikkeaman siellä masennuksessa, että tulee tosi iloiseksi ja nauraa aidosti ja koko sydänsä kyllyydestä, niin semmoisia tuntemuksia ja fiiliksiä tämän masentuneen ja ahdistuneen ja yksinäisyyttä kärsivän ihmisen pitää auttaa tuntemaan ja tuntea auttaa noita masentunutta ihmistä, persoonaa tai sitä sun kaveria tai ystävää ottaa se porukkaan ja saada hänet tuntemaan se, että hän on tervetullut siihen porukkaan, eikä se, että joo, kiva kun porukassa, joo, mitä kuuluu, joo, selvä. Lopettaa sen siihen, ei, se ei ole semmoinen. Pitää koko ajan tiedä, kun olla siinä
sen pitää saada sen yksinäisen ja masentuneen ihmisen saada kokea semmoista, että hyväksytty siihen porukkaan. Ja se ei ole sen, ja se hänen kanssaan yhteydessä ja tekemisissä oleminen ei ole semmoista pakkopulla. Se, semmoista ei saa olla, kun siinä se masentunut ihminen turhautuu hyvinkin nopeasti. Ja sitten tulee semmoinen, niin kuin voi pahimmassa tapauksessa, semmoinen ihmis ja semmoinen porukka, pelkotila, että pelkää olla porukassa, pelkää olla ihmisten kanssa niin kuin yhteydessä ja tekemisissä, niin silloin siinä vaiheessa se yksinäisyys ja masennus ja ahdistuneisuus on ottanut aika ison vallan siinä masentuneen ja yksinäisen ihmisen mielessä, aivoissa. Ja mitä enemmän syvemmälle tämä masennus ja ahdistus ja yksinäisyys menee, sen vaikeampi se on. Ja sitten kun se on, menee sen, tiedätkö, sen tietyn rajan yli, niin siihen ei auta kyllä paljon mikään, että se on semmoinen niinku menetetty, en mä tiedä, sano menetetty sielu, se on väärä sana, mutta semmoinen niinku lähes mahdoton auttaa niinku näin ei-ammatillisessa mielessä, että silloin kun on siinä äärimmäisessä pisteessä, ettei ystävien tai perheen tai näiden tuki ja auttaminen tai tämmöinen enää riitä, niin tarvii sitä oikeasti ammattiapua. Ja tiedätkö, silloin siinä on hyviä puolia paljon, mutta siinä on myös varjopuolia. Että jos sä menet niin psykiatriselle osastolle, avo-osastolle, niin kuin minä olin 2 vai 3 kertaa, siitä tulee niin semmoisia lääkkeitä, jotka riiputtaa, tuottaa riippuvuutta. Ja mulla oli semmoinen lääke aikoinaan kuin mirtatapiini. Niin mä rehellisesti sanoin, ja mä en yhtään niin kuin häpiä sanoa sitä ja myöntää. Se pilasi mun elämän. Mä olin tosi hyvässä lihaksikkaassa ja timmissä kunnossa silloin ennen mirtatapiinia. Mä söin säännöllisesti ja terveellisesti. Sitten kun mirtatapiini tuli, mä en niinku kiinnittänyt mitenkään huomiota omaan oloon, että se vähän niinku auttaa niinku masennusta näin. Mutta mä rupesin syömään iltaisin, aamuisin, päivisin, koko ajan tiedätkö semmoinen, että jotain, että koko ajan teki niinku mieli syödä ja mässätä jotain. Ja sitten mä oksin painoon 70 kiloa silloin, kun mä mulle määrittin sen virtatapin. Niin pahimpina aikoina, kun mä huomasin, että mitä se mirtatapiini niin sivuoireet on. Se nostattaa ruokahalua, se hidastaa aineenvaihduntaa ja nostattaa painoa. Niin mä voin sanoa ihan niin kuin näin, että se mirtatapiin ainut lääke, se pilasi mun niinku elämän. Osittain, valtaosin se pilasi mun elämän. Mä oon tämmönen Samperin punkero ja tämmönen läski. Ja mulle on, tiedätkö, mua on niinku tosi vaikea, tiedätkö, katsoa peilistä itseäni tänäkin päivänä, kun mä oon semmonen niinku tämmönen pulskaposkinen. Ja kun katsoo selkä suuran, niin mä en näe se omia varpaita. Ja mä tarkoitan tällä sitä, että painua niin paljon ja se aiheuttaa itse inhoa. Ja tämä taas, kun itse inho lisääntyy, se tuottaa mielialojen romahtamista. Sitten romahtamisessa tulee masennus, ahdistus
ja yksinäisyys, ettei kehtaa tiedäkö olla. Ja mä tosiaankin niinku joka toittaa peilistä ja jos on niinku koko vartalo peili tai niinku semmoinen pitkä peili näkee, niin muuksi niinku hävettää, oikein niinku hävettää kattua, että kun seisoo näin, niin selkeä on niinku tämmönen etupuoli niinku semmoinen nui, sitten nui ja näin. Niin. Tulee semmoinen tämmöinen, että joo, hyi, ei, mä en halua kattua. Tulee tämmöinen olo. Niin, mutta tämä vähän karkas, mutta kuitenkin tämä yksinäisyys ja masennus ja ahdistus ja niin voi auttaa ihan, tiedäkö, voikin sanoa pahimmassa tapauksessa se aiheuttaa katastrofaalisia asioita niin hänelle, sille masennusta ja ahdistusta yksinäisyyttä kärsivälle ja mikä pahinta, hänen lähipiirille, perheelle ja kavereille, niin se on tällä videolla mä halusin vaan niinku sanoa, että masennus ja ahdistus ja yksinäisyys, ne ei näy päälle päin. Ne ei todellakaan näy päälle päin. Päälle päin sä voi näyttää, että voi ihan hyvin, että se ei hymyile ja nauraa ja näin. Mutta todellisuudessa sen ihmisen sisimmässä voi olla ihan niin kuin silläkin hetkellä täysin katastrofaalinen ajatusten ja masennus, ajatusten negatiivisten asioiden tornadon pyörimys, hurrikaani, että niin on vaan noita aktiivisesti kysyttävää, jos on vähän niinku erkaantuvaa tai semmoinen niinku vieraannuttuvaa tai semmoinen niinku, ettei halua lähteä porukkaa, että mitä, että onko ne kaikki kunnossa, masentaako mikään, niin ja jos huomaa niinku toisen käytöksessä jotain, tiedättekö jotain poikkeavaa, että se on yhtäkkiä haluaa olla yksin tai jotain, niin silloin oikeasti pitää täällä jokaisen päänsä lähipiirin ja ystävän ja kaveriporukassa ja tuttujen porukassa hälytyskello soida, että nyt ei ole kaikki kunnossa, nyt se on masentunut, että nyt pitää tarttua tuumassa toimeen ja auttaa pörkulle vielä, että tämä ihminen tai kaveri tai ystävä paremmalle tuulelle ja polkia se masennus ja ahdistus ja yksinäisyys niin maan rakoon, että varmasti pysyy siellä kauan aikaa. Semmoinen se pitää olla. Mutta tällaisilla ajatuksilla tämä video. Mä tein uutta videota tässä, kun keksi aiheen ja aiheet on ihan, mä voin piu. Mutta tämä oli tämmöinen video-osio. Niin saa laittaa tuohon alle kommentteja, tuossa on kommenttikenttä. Ja sitten saa vinkata kaverille ihan miten haluatte. Ja kiitos jos kommentoitte. Ja arvostan totta kai kommentointia ja näin. Ja kiitos kun katsoit. Olen tosi kiitollinen ja arvostan ja kunnioitan. Kiitos.